Terveys kaikille katsojille, jotka videota siellä katseleepi just nyt. Hei moi, tervehdys! Ja tervetuloa katsomaan meikäläisen uutta videota. Nimittäin tänään me mennään Lakon kanssa Linnanmäelle, Lintsille. Meillä on siellä keikka. Ja mä ajattelin, että mä otan teidät mukaan tälleen niin kuin videon muodossa. Tervetuloa mukaan. Mitä teet? Mä pelaan kuksia. Mä en tiedä kuinka moni tietää tämän pelin tai pelaa tätä peliä, mutta tää on niinku mobiili Kingdom Hearts. Tää on niin normaali mobiilipeli kuin vaan voi olla, tämmönen point and click meininki. Yllättävän viihyttävä ja tähän saa tuhlattua tunteja niin virusti. Mm-hmm. Me pelattiin tätä jossain vaiheessa ihan sika-aktiivisesti, mut sitten oli pakko luovuttaa, koska tää vei koko elämän. Mut nyt me ollaan vähän niinku palattu siihen taas, ei kannattais. Mitä sä sanot sun puolustukseksi, koska nyt sä pelaat tätä peliä taas? Tässä oli sellainen eventti, missä sai jalokuvia, jotka maksaa oikeesti rahaa, niin tähän sai vähän niinku kaikkea lisäsisältöä, niin se vähän innosti uudestaan pelaamaan. Voi ehkä syyttää muakin tästä, koska siis... Mähän sulle näistä niinku kerroin näistä lisäsisällöistä, kun mä ite latasin tää uudestaan, ja sit mä sanon Katriinalle, että ladataan tää taas, ja nyt Katriina on ihan koukussa. Niin kuin minäkin. Et hienosti meni. Tosi hyvin. Me ollaan Katriinan kanssa tosi kovia Kingdom Hearts-faneja. Meidän avaimen perätkin tää meidän uudessa kodissa niin on Kingdom Hearts avaimet. Tää on yksi ase siitä Kingdom Hearts-pelisarjasta. Oathkeeper ja Katriinalla on sitten Oblivion toinen miekka. Toi sama pelisarja, mitä me ollaan Katriinan kanssa niinku fanitettu vuosia. Me ollaan pelattu oikeastaan melkein kaikkia noita pelejä. Ja me itseasiassa omistetaan tällä hetkellä lähes kaikki Kingdom Hearts-pelit. Me ollaan pelattu niitä PS4:lla. Mutta ehkä mä puhun tästä hommasta jollain toiseen videoon vähän tarkemmin, koska siis oikeesti me ollaan pelattu näitä pelejä niin monta vuotta ja odotettu esimerkiksi Kingdom Hearts 3, joka tulee myöhemmin. Mä puhun näistä jossain vaiheessa, koska tää on niin iso pelisarja meille. Eikö olekin Katriina meille iso pelisarja? On kyllä. Aivan totta. Paljon on kyselty, että minkälaiset mun työhuoneessa näyttää. Mä voisin ihan hieman näyttää sitä, koska siis se on vielä tosi kesken, mut mä haluan esitellä sen teille vasta, kun se on niinku valmis. Mä näytän pikkasen, miltä siellä näyttää tällä hetkellä. No voi hellalle, että se me päästy jos pitkälle. Tossa on nimittäin mun ensimmäisen itse kasaaman tietokoneen sivupaneeli. Mä en oikein tiedä, mitä mä teen sille, mutta siinä on tarroja. Siellä on itse asiassa toinen takana, josta löytyy myöskin vähän tarroja. Mä en tiedä, mitä mä teen näille. Mä haluaisin, tiedättekö, ripustaa nää johonkin seinälle tai jotain, koska nää on siistejä muistoja. Näihin on tullut tarroja, tiedättekö, Assemblyllä ja vähän joka paikassa. Löytyy Bisonimafian tarra ja Junkyardia ja Volkomiajaa ja Bisonimafian tarraa ja Rip in Pieces Overboard. Tää on itse asiassa yksi parhaimmista asioista mun huoneessa tällä hetkellä. Tää hyllykkä tässä tulee olemaan mun uusi rakkaus, koska siis tää on ihan täydellistä. Täällä on mun kaikki akut. Täällä on mun Mavicin akut ja sit mä saan tänne lataukseen, tiedättekö, mun kameroiden akut ja kaikki. Täällä on jatkojohto, joka on teipattu tonne pohjaan kiinni, että se pysyy siellä. Normaalisti ne on ollut, tiedättekö, tällä pöydällä sekaisin. Nyt siinä on kaikkea läppäriä ja muuta. Täällä ne pysyy tallessa ja se on parasta ikinä. Mulla on yhteensä kaikissa laitteissa joku 7 tai 8 akkuu, niin tää on ihan täydellistä, että kaikki on samassa paikassa. Videoiden kuvaajat ymmärtää tän struklauksen ja tää on täydellinen ratkaisu sille. Tässä on yhteensä 6 tämmöstä lokeroa. Mä en vielä tiedä, mitä mä haluan näille tehdä, mutta eiköhän niille kaikille joku käyttötarkoitus löydy. Sansa! Huomenta! Ihanaa, että Sansakin on löytänyt mun työhuoneen. Se on ruvennut nukkumaan taas täällä. Ja kun äsken puhuttiin siitä Kingdom Heartsista, niin tässä on kans yksi, mikä mä hommasin Japanista mukaan. Tää on niinku semmonen perusvihollin siinä pelisarjassa ja mulla oli pakko hommaa tää Heartless. Kuka on Sepe? Kuka on Sepe? Mä pidin myös mun ensimmäisen YouTuben live-striimiin. Se oli tunnin mittainen Kysy Herpalta live-veto. Jos te haluatte nähdä sen, niin se löytyy edelleenkin mun kanavalta. Mä laitan linkin tonne alas, niin voitte käydä vaikka tämän videon jälkeen katsomassa se, jos haluatte. Se on oikeasti siis tunnin mittainen, eli kannattaa varata jotain ruokaa, ehkä jotain juotavaa siihen. Mä kerron muun muassa mun MP Lakon uudesta biisistä ja sit mä puhun kaikkea ihan kaikenlaista. Mä en edes muista kaikkea, se on tunnin mittainen video, joten käykää tsekkaamassa. Mä laitan linkin tonne alas. Ja kertokaa vaikka tämän videon kommenteissa, että kannattaako mä tehdä lisää tommosia YouTube livejä. Se oli yllättävän hauskaa. Mä oon tottunut niinku live-striimaamaan Twitchissä, mutta en mä tiedä. Kertokaa. Nyt ootte vähän nähnyt, että millä tää mun herpa luolassa näyttää tällä hetkellä. Mä en halua ihan kaikkea näyttää sen takia, että tää on vielä todella sekasi ja tää tulee muuttumaan vielä varmasti tosi paljon. Mä en tiedä vielä, että mitä kaikkea mä tänne haluun tällä hetkellä, mut kyllä mä uskon, että tää tästä pikkuhiljaa muokkautuu mun tarpeitten mukaan ja siistiä, että on oma huone pitkästä aikaa. Mut mä halusin näyttää vähän teille, että millä tää näyttää, mitä mä oon tehnyt nää kuluneet viikot täällä. Mä oon oikeesti järkännyt tätä kämppää tätä taloa. Toki me ollaan tehty myös posseja, nyt on 2 jaksoa jo mennyt ja ollut aika jännittävää, mutta törkeen siistiä. Te olette tykännyt paljon, se on ollut ihana kuulla ja tot on tosi mukava tehdä tota ohjelmaa. Meillä on huipputiimi ja mukavaa on ollut. Mut siis mä tykkään mun työhuoneesta tosi paljon ja mä toivon, että mä saan siitä mun näköisen ja kyllä mä uskon, että ajan kanssa mä siitä semmosen saankin.
Mä joudun nyt tällä hetkellä käyttää tätä mun puistolautaa, koska mun vanha lauta, se sininen, jotkut ehkä muistaa, niin se varastettiin. Tai mä ainakin luulen, että se varastettiin, koska mä unohdin sen kauppaan ja mä soitin sinne perään, mut sitä ei enää löytynyt sieltä. Mun on vaikea kuvitella, että se on niinku vaan kadonnut jonnekin. Mä tyli otin jotain vihanneksi jostain hyllystä ja punnitsin niitä ja jätin laudan siihen ja sit se vaan unohtui. Ja joku sen vei. Tää on mun vanha lauta ja on tääkin ihan ok. Parempi kuin ei mitään. Tai mun jalat. Nilkat on muuten parantunut aika hyvin. Ei oo enää mitään ongelmaa niitten kanssa. Hei! What up? Mitä tapahtui taas? Tää on semmonen puolustusmoodi. Älä tuu lähelle. Me oltiin itseasiassa viime vuonnakin keikalla tuolla Linnanmäellä ja siellä oli silloin hyvin porukkaa, vaikka siellä sato ihan älyttömästi. Tänään sen sijaan on ihan täydellinen sää, täällä on niinku täysin pilvetön taivas. Aika kesäinen sää itseasiassa, vaikka onkin jo syksy. Päästäänkö me auton kanssa tonne jotenkin ylös mäkeen sit siitä portti kakkosesta, että sisään sinne lavan viereen? Me mennään tää niinku vanhan vuoristoradan takana. Joo. Täällä ei hirveen moni ole muuten oikeesti käynyt. Mikä? Mitä teille kävi? Kato. Hello darkness my old friend. Tää meni mustavalkaiseksi jostain syystä. Hei! Kato. Who's man is this? Hei, tässä on tää seinä, missä on kaikki muita täällä esiintyneitä tyyppejä. Ketä kaikki täältä löytyy? Katsotaas. Diandra. Taikuri Luttinen, herranjestas. Täällä on jokeripokeribox. Lapsena mä katsoin ihan sikana jokeripokeriboksi. Huhu. JVG, Robin, siistit viikset. Diandra. Soikki. Soikku. Madalena. Diandra. Paula Koivuniemi. Ja sitten täällä on tota, niin lasten show Kalle Ruisku. Hyvin ruikkii. Lakko ja Herpa. Ja Diandra. Benjamin. Lähdetään syömään jotakin murkinaa. Murkin. Venataan safkaa tällä hetkellä. Meillä on keika alkuun noin puoli tuntia. Tossa on ensimmäiset tullut jo paikalle, mikä on aika siistiä. Ja mun tuli jo annos kateessa, kun mä näin tossa hampurilaisia, jotka oli menossa jollekin. Vaikka mä en edes tiedä, millä mun oma ruoka vielä näyttää. Tuolla on vähän vaikea syödä, mutta ihan hyvälle näyttää. Nostan hattua. Mhm. Mm-hmm. Siis tää kanapihvi on ihan törkeä hyvä tässä. Purilaista tippuu tätä rasvaa, niin silloin se on niinku... Parhaimmillaan. Parhaimmillaan, joo. Äsken vedettiin lavashow ja homma meni oikeastaan todella kivasti. Switchi toimi oikein hyvin. Vähän oli jotain tekniikkaprobleemaa aluksi, mutta sit saatiin hommas kulaamaan ja oli kyllä hauskaa. Pelaatiin vähän tyyppien kanssa Mario Karttia tossa ja jubailtiin kaikkea muuta. Ja nyt mennään sit Meet & Greetiin. Ootsä valmis? Ei, joo, minä olen valmis. Miksi kysyit? Mitäs sä oikein tulit tänne? Mitäs mä nyt oikein tulin tänne? Mä tulin tänne mitäs kysymään. Sähän tiedät mitä mä ajattelen susta niinku yleisesti. Et sä oot vähän niinku tommonen, vähän niinku märkä rätti. Niin voisit sä niinku mitenkään työtäytyä tähän koriin? Ei tarvitse. Ei. Herran jumala, onko se ehjä vielä? On se. On, ei tässä on mitään. Hyvä, hyvä. Moikka. Moikka. Tota, kaksi laitelippua, kiitos. Joo. Yes. Kiitos. Mä en oo käynyt tänä vuonna vielä kertaakaan Linnanmäellä, mut nyt on aika. Me käydään tossa perinteisessä vanhassa vuoristoradassa lakon kanssa. Kato. Kato tuolla kylttiin. Hop, Sansa. Nyt mennään. Vitsi, mä en oo käynyt aikoihin missään laitteessa kyllä. Hello darkness my old friend. Näkyy valoa tunnelin päässä. Toi on aina yhtä hauska, semmonen legendaarinen, erittäin rennon remppejä vuoristorata, jossa on aina kiva käydä. Tällä kertaa tää visiitti oli vähän tämmönen nopea, ei keretty sen enempää, mutta oli kiva käydä yhdessä laitteessa. Äsken selvisi jotain dramaattista, nimittäin Katriina ei ole ikinä nähnyt Leijonakuningas kolmosta. Kyseessä ei ole mikään must-see huippumenestyselokuva, mutta on se ihan hauska, me katsotaan se tänään. Kaiva tunneli kaiva. Miten se meni? Harhautamme näin hyenat! Mä veikkaan, että todellisuus iskee mua kovaa naamaa. Mä en oo nähnyt sitä niinku varmaan 10 vuoteen, joten se ei välttämättä ollut ihan niin hyvä, mitä mä muistan. Se ei missään nimessä ole tietenkään Leijonakuningas ykkösen veronen. Okei, se on kakkosen veronen, koska kakkonen ei ollut mitenkään erikoisen hyvä. Kolmonen on, mun mielestä se on ihan ok. Se on ihan jees. Tai ainakin se oli. Mä en tiedä. Katsotaan. Nyt selvii. Me ruvetaan katsoa leffaa ja nyt on aika lopettaa tää video. Kiitos sulle, että katsoit videon loppuun asti. Muista myös jättää tykkäystä tälle videolle, jos pidit siitä. Jätä myös kommentti tonne alas, että mitä pidit. Jos jaksat ja haluut, niin sieltä löytyy tosiaan toi tunnin mittainen Kysy Herpalta live-video. Joten kannattaa käydä katsomassa se tallenne tuolta. Mä laitan linkin tosiaan tonne alas. Ei siinä. Sinä ja minä nähdään tulevissa videoissa joka puolella. Se on moro ihmisiä!
Hajusta ja mausta mä tälle antaisin 5/5. On sen verran hyvää tavaraa kyllä. Kuka koputti? No, ota tuosta sitten.